Moikka moi! Katsotaan muutamia ostoksia tällä kertaa ja tässä on myös tämän huhtikuun Avonin tilaus. Tosiaankin itselleni sieltä vaan 4 tuotetta, joten en tee niistä sitten omaa videota. Mutta voitaisiin itse asiassa aloittaakin niistä. Eli demotuotteena tilasin 2 kynsilakkaa. Nämä on tulossa toukokuun kuvastoon. Ja tämä sävy on tämmöinen aika laventelin violetti, tämmöinen sopivan pastellinen sävy näin kevääseen. Ja tämä oli sävyssä Flowerland. Ja sitten tämä toinen oli vähän tämmöinen metallihelmiäismäinen koostumukseltaan. Tämä on vihreä, missä on sitten tuommoista kultaista shimmeriä tuolla lakan seassa. Ja tämä oli nimeltään Meadow. Sitten uutuustuote, mikä on muistaakseni nyt huhtikuun kuvastossa. Eli Avon Ultra Color-sarjan Lip Gloss Nourishing Shine, eli huulikiilto. Ja tämä oli nimeltään Lavender Haze, olettaisin. Ja tässä on kanssa ehkä vähän tommoista, ei omaan silmään ole ihan semmoista puhtaan kultaista kimallusta, vaan on ehkä vähän semmoinen kupari kautta pronssinen hohde. Ja sitten ostin toisen Power Stay-sarjan lumivärikynän. Tämä on sävyssä Everyday Beige. Ja se on juurikin tämmönen beigen sävyinen, hyvin neutraali. Ja täällä on sitten toisessa päädyssä tää terotin. Mutta itse en oo oikein tuota terotinta käyttänyt, kun yleensä koko luomelle tuota sävyä laitan, niin se ei haittaa, jos se jo on niin kuin pyöristynyt se pää. Sokoksen 3+1 en ostanut mitään, vaan tää tilaus on niiden jälkeisistä alennusmyynneistä. Kokonaisuutena mun tilaus oli muistaakseni alle 25€. Ja puolisolle tilasin sitten vielä Peak Hair Iconin noita kynsiviiloja. Ne puuttuu tästä videolta. Mutta tilaukseen lähti Johnny Mallin Watermelon Soothing Gel Cream. Tässä on 120 milliä. Ja voi käyttää kasvoille ihonhoitorutiinin viimeisenä vaiheena tai myös vartalolle tarvittaviin kohtiin, kuten auringon polttamalle iholle. Ja sitten toinen Tony Mollilta oli Shea Butter Chok Chok Face and Body Cream, eli sopii kasvoille ja vartalolle. Tämä oli pakkaus kooltaan 250 milliä. Tämä vaikuttaa ihan okolta. Sitten Palmoliveltä mustaherukka suihkugeeli. Mustaherukka ja muutenkin tämmöiset herukat on aika harvinaisia kosmetiikkatuoksuissa, niin sen vuoksi. Ja sitten sieltä pongasin tämmöisen Chupa Chups Cola. Tämä on vartalonpesuaine sekä shampoo. Ja tämä kyllä tuoksuu ihan niin kuin tälle Coca-Cola-tikkarille, mikä Chupa Chupsilla on. Oikein hyvä tuoksu näin pullosta nuuhkittuna. Saa nähdä, muuttuuko sitten tuoksusuihkussa mihinkään suuntaan. Ja näköjään päiväys on ensi vuoden heinäkuussa. Sitten toiselta kynsiharrastajalta muutama kynsilakka. Ja jos kiinnostaa minun myytävät tuotteet, niin tuolla lisätietojenboksissa on minun Huutonetin tili. Ja en ole ihan sata varma, onko siellä minun Instagramin kirppissivu, mutta sieltä löytyy sitten minun myytäviä tuotteita. Häneltä ostin Picture Polishin Forest-lakan. Tämä on just tämmöinen tumma vihreä, missä on sitten kultaista vähän isompaa glitteriä.
Sitten Emily de Mollilta sävy The Way I'm Wired. Ja tää näyttäisi olevan, tää on ehkä vähän tämmönen sinapin värinen lakkapohja, missä on ainakin valkoista glitteriä. Ehkä myös saattaa olla tuommoista vähän haalean keltaista. Sitten kaksi lakkaa Penelope Luusilta. Tämä on sävy Drama Queen. Ja tämä on tämmöinen värikäs. Ei taida olla ihan kirkkaalla pohjalla. On se ehkä voinut olla kirkas pohja, mutta yleensä nämä glitterit päästää sitten väriä. Mutta täältä löytyy musta vähän violettia sinistä, vaalean sinistä, ehkä laventelin väristä, pinkkiä, fuksiaa, glitteriä. Ja mustaakin itse asiassa taitaa olla. Ja sama sieltä merkintä sitten toinen. Tää on sävy Carpe Diem ja hyvin samantyyliset. Mutta täältä löytyy sitten ainakin tähtiglitteriä, hologlitteriä, niin kuin semmoisena NS-erikoisuutena. Ja tietysti glitterien värit on hieman erilaiset. Sitten Cadillac Wearilta Vita. Tämä on ilmeisesti termolakka, eli vaihtaa väriä kylmän ja kuuman välillä. Mulla itselläni on tosi usein aina kylmät kädet, niin se on sitten yleensä tämä väri, mikä minun kynsillä on. Tämä on kanssa vihreä sävyltään, vähän tosin raikkaampi vihreä verrattuna tähän Picture Polishiin. Ja tässä on ehkä tuommoista vähän oranssikupari flakeilastua, mikä vaihtaa väriä sitten aina kuvakulmasta riippuen. Ja täältä taitaa löytyä myös valkoista tuommoista ehkä mattaglitteriä näin pikaisesti kun katsoo. Tuossa ehkä näkyykin parhaiten. Sitten Enchanted Polishilta Icelandic Sky. Tämä on tosi nätti tämmönen. Tämä on ainakin duokrome. Kuten näkyy, niin tässä on tosi voimakas tuommoinen vihreä sävy. Ja sitten se vaihtuu tuommoiseen varmaan joku violetti sävy. On siellä varmaan joku virallinenkin nimi, mutta tämmöinen vihreä violetti. Niin kuin yleensä niillä tuppaa olemaan, että se on aina se vihreä violetti kombo. Tämän glitterit on jännästi aina tällä toisella puolella. Liekko matkustuksesta vielä vähän sekaisin tää. Mutta ne ei oikein tahdo millään vajua alas edes tuolla sekoituksella. Eikä meinaa liikkua. Mutta tää on Painted Polish sävyssä Make Your Move. Eli tää on tämmönen mauvenvärinen lakkapohja, missä on sitten glittereitä, ja nämä kaikki taitaa olla ihan tämmöistä kiiltävää glitteriä. Ja tässä on myös tämmöinen kupari bronssi glitterisekoitus, missä on sitten ehkä turkoosia tai sinistä glitteriä, miten sen haluaa kukin värinä määritellä ja miten itse lakkayritys on määritellyt, mutta itse näen sen ehkä tuommoinen siniturkoosi sävy on tuossa. Ja tosiaankin ne kaikki glitterit on tällä seinämällä, mutta kyllä ne ehkä jossain vaiheessa siitä sitten liikahtaa vähän tasaisemmin tuonne muualle. Mutta pitkästä aikaa tämmöisiä ostoksia. Hyvin kynsilakkapainotteinen tällä kertaa. Mutta nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Moi moi!